Hei taas, Metsi on pakpajalla, jotka vähän kännykkää pihelin puhelin peli, ja tää on Holeio. Ja joo, mulla on tällainen upea skini, koska mä kuvasin tästä materiaalia toissapäivänä. Mut no kun mä etin muokata sen, mä oon laittanut mun tästä kuvausohjelmasta silleen, että hei joo, mä teen silleen, ettei se ota mun puheääntä. No enhän mä saanut sitä enää yhdistettyä sen jälkeen, joten se materiaali meni roskikseen saman tien. Mutta nimestä se on kaksi uutta mappia, ja toivon mukaan me saadaan se mappi nyt, joten ledudiaz. No nyt tuli vanha mappi, näin alkuun oikein niinku moukan tuuria, vanha mappi. Mä oon tällainen upea rainbow. Ennen tätä rainbowia mä sain semmosen coolin hammaskin, että se on semmonen reikä, missä on hampaat. Mutta sit mä sain tämän, niin mä päätin, että mä pidän tätä ja aiheutan itselleen migreenikohtaukset sun muut, koska tää on aika migreenisöivä tämä mun reikäni tällä hetkellä. Ootteko samaa mieltä? Ja täällä on paljon hummanäissä. Ja täällä on tällainen kiva puistoalue. Oikein silleen, että iitataan se ennen kuin teille tulee ketään muuta. Ja mä menin ykköseksi. Okei, puistoalue is the best nähtävästi. Tai jotain. Mä voisin syödä tuon tyypin. Mä näin täällä jonkun. Mä syön sut. Aikona itjaa, missä olet? Come here! Noin, thank you my Fredo! Mä söin hänet. Mä en ole enää mikään kiltti semmoinen, että ooo, mitä söipä pikku kissi? You gonna die, jos sä tuut tänne alueelle. Kaikki kolot, jotka tulee mun alueelle, niin gonna die, koska I eat everybody, bro. Äläpä syö mun talojani, stupido, vai haluatko sä, että mä syön sut uudelleen? Mä en halua syödä sua uudelleen, vaikka sitä saa pisteitä. Mä haluan syödä nää talot. Jos sä oot mun ja mun talojen välissä, niin you gonna be my foodie. Siellä meni joku. Joku meni mun ja mun talojen välissä. Mä taisin syödä jonkun. Mä söin jonkun pienen herra hain. Voi raukkaa. He died it, kirjaimellisesti. No niin, talot. Kurkusta alas. Noin. Ja tämä pitkä talo. Noin. Tämä valkoinen talo. Noin. Miten kukaan ei mukaan ohita mua, kun mä syön näitä taloja tälleen niinku yksitellen sieltä? Joo, yksitellen taloja tää syö. Nam. Mä syön nämä tästä. Haluuks tuoda taas mun mahaani? Et varmaankaan. Täällä on paljon taloja. Haluutteko tulla mun mahaan? Oi, mä sain ne! Jee! Ja mä olin ekana. No, of course, mä olin ekana. Ja jos nyt olisi, oi, uuskenttä, jee! Uuskenttä, hippipurei! Tää on toinen niistä uusista kentistä. Tää on aika cool kenttä. Harmi, että mä tutustuin tähän kenttään jo ennen niin kuin mitään, koska se on paljon hauskempaa tutustua siihen tavallaan yhdessä. Mut no, mennyttä mikä mennyttä. Eli tää kenttä on siitä vaikea mun mielestä, että täällä on tosi vaikea löytää niin kuin ruokaa. I don't know why, mutta mulle on jotenkin niin kuin tosi vaikea löytää täältä mitään. Mä löysin ilmeisesti jotain tuolta nurkan takaa. Hei, hetkonen, mä perun puheeni. Jos kukaan noista ahmateista ei tuu tänne, niin mähän saan täältä syötyä oikein kaiken siihen. Näm. Näm, miten mä söin ton? Haluatko joku tell me, miten mä söin sen? Joku muka ohitti mut. Mitä se oikein söi, mitä mä en syönyt? Mä taas ohitin hänet. Missä ne juoksevat robotit on? Söikö joku jo kaikki? Ei varmaan, koska mä oon niin iso, että mä voisin vasta syödä ne nytte. Ja tässä on semmosia isoja juoksevia robotteja, te varmaan tiedätte, jos olette pelannut tätä. Mä en löytänyt yhtäkään robottia. Oi, siinä on robotti! I eat you! Thank you. Siinä vei se robo. Täällä on aika paljon. Oi, tää on tää ihana paikka. Onneksi kukaan muu pelaaja vielä, tai kukaan ikinä onkaan, niin ehtii tänne, koska tää on parhain paikka koko alueella. Siis, oh my god, tämä paikka, kun te löydätte tän, niin te tiedätte siitä, että te tulette voittamaan tämän, koska täällä on kaikista pienimmät, isoimmat romut ja rakennukset ja tällaiset tilpehöörit, joten te vaan tulette olemaan parhaan ja mä söin jonkun. Ja tuo spinneri-sponneri tulee olemaan mun ruokaa. Täällä on lisää robotteja. Täällä on lisää pelaajia. You gonna die. Ja täällä on lisää kaikkea muutenkin kivaa silleen. Everybody gonna die. Boo. Hei, katsokaa zombie boy. Hän heräsi uudelleen. Ui, tää talo on mun. Siinä vei se talo. Niinku kirjaimesti. Mulla ei viimeksi mennyt näin hyvin, joten ihan hyvä ehkä, että mä jouduin kuvaamaan tän kaiken uudelleen. Mun talo! Sainko mä siitä pisteitä? Mä en tiedä. Kai. I did it. Mä oon taas ekana. Taas tämä robottimappi. No, I take it. Kuinka montaa ärsyttää, että kesäloma on aivan ovella. Ja kun te katsotte ulos, niin ainakin täällä Vaasassa sataa kuin Esterin bebasta kirjaimellisesti. Niin kuin silleen, että nyt pitäisi olla kylmät, lämpöiset kesäsäät. Ja tuo pihalla saa pukeutua melkein toppatakkiin ja sateen varjoon sun muuhun. Koska siellä on niin kylmä. Niinku vähän tuppaa masentamaan. You gonna die, jos sä seisot siinä.
Oikee tyyppi, älä seiso paikalla, jos jo... Oi, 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 mikä romukasa. Oi, oi, jamme, jamme. Jamme, jamme, jamme. I like it, I love it. Nam, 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 nam. So, kuri, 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 jam, jam, jam. Musta tuntuu siltä, että mulla menee paremmin kuin viime kerralla. Niinku, oh my god. Tää peli on super koukuttava. I don't know why. Mutta jotenkin tää on silleen koukuttava peli omalla tavallaan. Mä syön sukki. Mulla on jotenkin kauhean ilkeä olo, kun mä ruven syömään näitä pelaajia. Silleen, että pelaaja, I gonna eat ya, tyylillä. Mut nähtävästi, kun ne herää takaisin, niin se on sinänsä aivan sama. Syönkö mä heidät vai enkö mä syö heitä? Mä sen, oi, au. Mä löin käteni kuulokkeisiin, jotka mä ihme ja kumman muistin ottaa pois päästä, niin kun mä pelaan puhelinpeliä. Niin kuin moni on varmaan huomannut, kun mä pelaan puhelinpelejä, niin joskus mä oon se, että mä istun tossa kuulokkeen päässä ja pelaan puhelinpelejä oikein silleen, olen hyvin viisas, en kuule kuulokkeista mitään, enkä peliäänistä, koska kuulokkeet on päässä ja ne tulee puhelimesta ne äänet. Ei vieläkään! Come on! I want you! Ja time's out! Ja mä olin taas ekana, wihii, jos nyt mainosten sijaan mä saisin sen kentän, niin mä olisin happy. Okei, mä oon aika valtavan kokoinen tässä mapissa, ootteko samaa mieltä? Mä taidan olla isompi kuin aikaisemmin, niinku, oh my god, I'm so big, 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 girly goo. Ja mä oon oikeesti syönyt melkein koko kaupungin niinku yksin, niinku really. Mä en vitsaile. Mä en siis vitsaile yhtään, mut jos nyt tulisi se uusi vesimappi, niin mä olisin tosi happy, niinku really. Oi, nyt tulee se uusi mappi, jee, vihdoin ja viimein. Mä sain ottaa semmosen 5 kertaa, että mä sain tän uuden mapin. Oh my god. Ja mä en tiedä, mikä tässä uudessa mapissa olisi niinku semmonen oikein niinku hyvä semmonen systeemi, että joo, että tonne kannattaa mennä ja noin kannattaa tehdä ja näin. Et mä en niinku tiedä siitä, mut mä tiedän vaan sen, että tämä on aika RNG-peliä niinku siinä määrin, että sä löydät syötävää tai sit sä et löydä täällä tanssiva luuranko. Mä osin syödä sut tanssiva luuranko. Lippis luurangot soikoon, mä syön nää puut. Nähtävästi muita ei kiinnosta nää puut, joten mä syön nää puut sitten täällä sillä nam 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 nam. Mä iittaan nää puut täällä. Tuolla on saaria. Onneksi mä kasvoin isommaksi, mä näen paremmin. Mä menen tänne syömään, hui se laiva spavnas mun päältä silleen yö. Mut okei, mä voin syödä näitä laitureitakin. Mä voin syödä näitä tykistöjä. Tää on niinku aivan jäätävä tää place. Heti kun mä kasvaisin isommaksi, niin tän näkisikin paremmin. Noin, nyt se näkyy vähän paremmin. Missä kaikki herra hait ja free willit on? Niitäkin oli täällä. Niinku rrrr. Siellä on paljon haita, siellä on free willejä. Siinä oli pelaaja, joka säästyi hädin tuskin, kun mä olin niin hyvä sydäminen ja jätin hänet eloon. Ja sit täällä on tällainen pieni saari, jonne jostain syystä kukaan pelaaja ole vielä päässyt. Jännää. Mä syön täällä kaiken, niin kuin se om nam nam. Miten mä olin näin onnekas, että mä löysin niinku näinkin hyvän aloituksen ja kasvoin muita isommaksi? Miten mä sen tein? I don't know. Missä kaikki free willit on täällä? Oi, tuolla free willi! Tuolla noin se on! I gonna eat you, cutie! Noin. Nice! Täällä voi syödä haita, free willejä. Mikä se on se parempaa kuin haikaloja ja free willejä Hole-iossa? Niinku, really. Ja tää mun kännykän ruutuni on tulikuuma. Mua oikeastaan sattuu pitää niinku sormea tässä. As you gonna die. Pois mun apajilta, stupido. Eli toisin sanoen, tämä aika loppuu aivan kohta. Mä en syö sua tällä kertaa, mä olen tällä kertaa kiltti ja tadaa! I did it! Olin taas ensimmäisenä, hehe. Mun kännykkäni on tuli kuuma, koska se on latauksessa samaan aikaan. Au! Ennen kuin tää kännykkä posahtaa mun käteen, koska se on oikeesti tuli kuuma, niin eiköhän tää ole tältä erää tässä. Mä sain kaikki uudet kentät ja vähän liikaakin niitä uusia kenttiä ja vanhoja kenttiä. Sitten kerran tuon kentän. Kertokaa, kuinka moni teistä on pelannut näitä uusia kenttiä. Kummasta tykkäätte enemmän, siitä kaupungista vai merestä? Mä tykkään siitä merikentästä eniten, se on niinku, se on perfecto. Tiedätte kyllä miksi. Mut ei meis, muistakaa painaa Matti, muistakaa painaa tilausappulaa, klikata nimimerkkiin, se on 1600 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi, moikka! Tadaa, tadaa.